Moi! Tuossa lopussa näkyy vähän feili. Tän kuvauksen feili. Kun mä yritin aloittaa kuvat tuolla ulkona. Ei siitä sen enempää. Ja meillä on tällainen vähän tulisusta tapaskua ja tällaista pippari, kun meillä ei vähän rahaa. Ja vielä mitä löytyy kaapista. Ja mä oon pidempi. Ja mä oon vanhempi, mutta kun mä oon pienemmällä tuolilla, niin ehkä siitä johtuu. Tuo ei jätä tohon tuolle, mutta ihan Ja me aloitetaan isot lusikalliset. Ja kannattaa paskoistua toisen sitä pippuria. ja musta tuntuu, että Me ei tulla selville. meillä ei ole mitään maitoakaan täällä, että Ei, mutta on tuolla lähellä jääkaappi, sitten mennään tilaa. Tässä se nyt on. tapaska. Avas. Ota lusikalle ja sitten otetaan. Hän ei ikinä laistanut tapaskoa, mutta toinen tehnyt omalle kanavalle videon siitä. Mut poistanut sen. Niin, mutta se on poistanut sen. Nyt se on auki. Se haisee jo pahalta. Älä haista mitään. Älä tosta mun nokainen päälle karkku. Let's go. Onko tää lusikka? Kyllä. Iso lusikka siis. Mä ostin sit itelläni. Tulis nyt. Meillä on kyllä enemmän rahaa, kun me otettiin tuohon tiloihin vitona. Minä käytän nää 55 senttiä. Hyi, tää haisee jo. Saatte sieltä. Se tulee aika vähän täältä. Hyi, tätä on jo näin paljon. Yksi pikkuruokan lusikallinen. No tää iso. Vast noin vähän mennyt. Eiköhän tää ole riittävä. Näytäkään tonne. Näytä videolla. Aika hemmetin paljon. Anna mulle, mäkin pistän. Joo, me tullaan. Sun pitää ravistella sitä vähän. Sitä vasten. Hyi, tää haisee sairaan pahalta. Onko siellä joku? Hyi. Hyi Helsinki. Musta tuntuu, että mä en pysty. Hän on kun mulla oli. Oho. Joo, eiköhän toi riitä, kohta sulla on saman verran kuin... Joo, nyt on sulla saman verran kuin mulla. Millä numerolla? Ei ikinä. 300. YK. Älä vielä! Haistetaan vielä yhden kerran. Tää ei ole aihetta paskoa. N! Y! T. En mä halua tehdä. Tuu videolle. Maito! Maito! Mä en pysty tähän, Emeli! Vettä! Voiko se paeta? Haetaanko maitoa? Okei. Kai tää on pahaa. Tuossa on se muuta. Mä en ole ikinä maistunut tapaskaa. Pärjääks sä, Emeli? Et ole nyt laittanut mulle. Tota ei vedetä uusiksi. Ei ikinä. Ainakaan noin paljon. Se tuntuu taas.
Se lähtee hetken, mutta se tulee. Ei tää niin paha ollut, kun mä odotin. Tulee uudestaan. Huuli vaan tuntuu. Mä en enää vedä tuota. Mitä pitää tuolle lopulle Tapasko? Oh. Mä en pysty hengittämään. Mun huulet. Mä en pysty mua ei sattu kurkku eikä mihinkään, mutta huuliin sattuu. Sama. Ah. Au. Ai saakeli. Mä en olettanut, että toi oli noin. En mäkään. Mut mä sanoisin ehkä, jos ehkä tulen tekemään video, nyt se video tulee. Mikä? No tää video. Ai haaste. Eli kun mä sanoin, että mä olisin haasteet, niin meille tuli tää joku haaste. Ei enää Tapasko haasteita. Toi alkumako oli kyllä ihan kauhea. Se alussa ei tuntunut, mutta sit kun se hetki oli. No nyt se alkaa jo vähän laimeta. Seuraavaksi pippuria. Mä aloitan vielä, mä otan kohta. Maustepippuria. Kauan sun kanavalle voi tehdä video? 15. Pitääkö sellaista pausseille, jos mä en pysty ottaa? Mä en pysty. Mikä ajalla? Joo. Kumpaa vedetään seuraavaksi? Pippuri on niin paljon takaisin siellä. Häh? Niin me otetaan tuon iso pullo. Täh? Joo. Tästä seuraavaksi. Sitä viimeisenä. Ok. Tapasko varmaan jää tältä videolta nyt sivuun. Ei enää. Jos haluatte, niin tuossa. Kyllä kaikki se varmaan tietää. Valtsusta saa ja 360 valtsus. Mä ajattelin, että ja jos ostatte, niin te luulette, että me ei kestetä tulta. Ostakaapa ja maistakaa, ihan kauheeta. Joo, mä pistän pausille, ettei tähän tuu aikaa, kun me vaan yritetään jäähdyttää meidän Joo, suuta. nähdään kohta. Eli nähdään kohta. No niin. Meillä on toi se tosi paha ja me haistettiin just. Hyi. Hyi. Kuinkas monta? 1. 2. 1, koska ne on tosi pahoja. No se ei pahoja. Nää ei oo mitään Tapaskon jälkeen. Ei, mut pahoja on. Mä otettiin jotakin pippuria mun kavereitten kanssa, on tosi paha. Mä en pystynyt muita vertaa pois. Tää on siis tänne. Ota se aika, mä katson mitä sulle käy. Kato sit mun. Tää ei oo tulissa, mutta tää on ihan hirveen makuista. Ei joo. Entä kun mä tein sitä haluta. Tää ottaa ainakin vesi tähän makuun, jos tarvitsee Adidaksen pullo. Me otettiin maitoa, kun meillä on vielä toi 1 pullo. Hyi hitto. Oikeesti. Tää ei oo tulis, mutta tää on ihan hirveen maku. Missä se pussi on? Mä näytän mitä pippuria se on. Näytän mitä pippuria se on. Gründen pepper maustepippuri. Täällä saa maustetta, jos haluaa. Suoista ei ehkä maistu noin pahalle. Mut ilman Mikä itse ostetaan tosi paha. Pippuri on paha. Paitsi jos se ennen pippuria. Mä en oo ikinä. Paitsi jos se on ruuankaan, niin ei se sit ole niin paha. Kun siinä on muutakin. Ai, sun bugi. Okei, tästä lähtee. Tää. Vaikka sä näytit, mä näytän siltä. Hyi. Hyi! Ai maito. On jotakin juotavaa. Joo, tosta, no niin. Hyi hitto. Vielä tuntuu se Tapasko vähän tästä huulista. Mulla. Ootko valmis? Pistääks mä pausille hetkeksi? Piste.
nähdään kohta, kun me ollaan tämän parissa. No niin, yksi jättilusika. Ja meillä on vielä se, me kestetään niinku toi, ja siinä, no pahoja, mutta silleen, pitää aina paussia, että niinku aikaiset me otetaan toi toinen, koska mitä aina paussi siinä juodaan tai jotakin, mutta ei tee siellä mitään niinku väliä, me puhuttiin tossa vai mitä vaan. Vähän tällaista mausta ja tälleen. Kattokaa mikä reikä. Ei ota sitä niin paljon kuin sitä tapasko. Vaikka ei pahempi, mutta kuitenkin. Hyi. Miten tykätään tulisi, vaikka me ei ole silleen kestä, mutta me tykätään siitä vai mitä? Monin kerran me saatiin tuon äiti osti meille pizzaa, niin Miksan äiti. Niin. Se haki meille chilipizzaa. Me ei edes puolikaan siitä. Tää ei oo kovin pahaa, mä maistoin tätä jo Milloin? kielellä. Tää on enemmänkin... Tässä on ehkä pikkusen jotain chiliä, mutta tää on enemmänkin... Otinko vähän enemmän? Tää on enemmänkin sokerista. Tää teki mun mielestä, oliks Valtsus tätäkin? Oli. Haisee ainakin jo pahalle, mut Ota. Niin. Jos me tehdään ehkä huomenna smoothie näistä meidän jutuista. Ei ehkä tästä, koska me mennään meille tekeessä. Ota sä ensin, mä otan sun jälkeen. No nää sun ilmeen. Oikeesti. Sokerista vaan. Vähän chiliä, mut ei kauheasti mitään. Kun mä oon syönyt niitä tulisimpia, niitä kirvempiä, niitä tapaskonnista pahin. Vaikka mun kaverit voi luulla, että mä syön aika paljon. No mä ennen kuin mä otan tämän, se oli yhden jutun. Mä olin mun kaverilla syömässä. Ei tällä, vaan toisella, mikä on muuttunut pois. Niin sen puoliskä. Se on semmoista chili-juttua. Mäkin halusin sitä. Sä pisti tipan. Mun suu palo. Enemmän kuin tuo tapasko. Vai mitä sä et ollut silloin? Ei kun olin, Et ollut. kun sä söit sitä. Ei kun... Et ollut. En mä muista. Mä olin kaveri. Me kerrottiin kyllä siitä sulle. Ai niin joo. Jos tää on paha, niin sä paletsit mulle, mutta ei tää tosta. Ei se oo paha. Se on vaan vähän sokerista. Paha. Oottakaa. Se on paha, mutta ei tulisi. Paha. Ei meni oksees lattialle. Emeli joutuu putsaushommiin. Onko se uudestaan? Täh? Onko se uudestaan? Menekö pystymään? Onko siinä uudestaan koko aika? Kannattais mennä vessaan. Mennä käsi. Mulla on... No mene vessaan, siellä on paperi. Joo. Tää oli aika paha toi vika. Kuten huomasitte. Toivottavasti tippasitte. Me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!